ladies and gentlemen, the story you're about to see is true. The names have been changed to protect the innocent. Hyvää iltaa, arvoisa Suomen radiota kuunteleva nuoriso. Kiitoksia Klasu Metalliliitto täällä Räkä Raudio ja Miettinen ja Koska. Meillä on tänään vähän lukujärjestyksestä poikkeavaa ohjelmistoa. Käydäänpäs läpi, mitä tulee tapahtumaan. Ensimmäinen tunti menee Räkä Raudion vuoden 2000 kuuntelija äänestyksen parissa ja sen biisiosuutta läpikäyden. 11.12. siirrymmekin hieman yllättäen live suoraan lähetykseen Tampereen Joutalolle, josta kuulemme livenä siis suomalaista rap-musaa. Sitten taas 12.1. jatkamme Räkä Raudion parissa ja kuuntelemme vuosiäänestyksen parhaat LP:t ääninäytteen ja lyhyin kommentein. Eli tällaista tällä kertaa. Tähän ohjelman alkuun soittelen muutaman suosikkibiisin, oman sellaisen, vuodelta 2000. Nämä ovat niitä biisejä, jotka eivät sijoittuneet äänestyksessä, mutta meikäläistä liikuttivat joko tuolta jalasta, perseestä, sydämestä tai aivon puolelta. Ensimmäisenä Nutrajet ja heidän nyrkkeilytermibiisinsä Vicious Intent. Intent.
Roxy Radio? Racha Rodeo. Hello, I'm Iggy Pop, and you're listening to Racha Rodeo. Swinging Neckbreakersin vuoden 2000 levy Return of Rock alkaa kolmella sellaisella biisillä, että kuulostaa siltä, että käsissä on yksi vuoden levyistä. Ikävä kyllä matsku siitä eteenpäin vähän pettää tuon loistavan aloituksen, mutta levy pysyy kyllä hyvänä siitäkin eteenpäin, Return of the Rock. Definition of Love oli yksi niistä kolmesta huikeasta avausbiisistä. Toisaalta näiden Jorgensenin jääkiekkoilijoilta näyttävien veljesten rytmisektio on sellainen, että vaikka siinä kitaristien välillä edessä vaihtuu, niin bändissä on semmoinen swingi drive energiataso, että melkein soittaisivat mitä tahansa paskaa, niin hyvältä se kuulostasi. Varsinkin, jos satutte joskus näkemään tuon bändin livenä, niin tulette varmasti ymmärtämään, mistä Swinging Neckbreakersista on kyse. Chicks Dickettin 2000-levy oli nimeltään From Scene to Shining Scene. Ja se on pikkusen epätasainen, koko ajan hyvä, mutta piikkaa välillä sitten muutamalla biisillä sinne loistavan puolella. Ja yksi niistä loistavista biiseistä kyllä päätyi meikäläisen vuoden biisit listalle. Ja se on Chicks Dickit kappale Spanish Fever. Fever. I got feathers.
Okei, tämä Black Audion single My Nintendo Girl taidettiin julkaista jo vuoden 99 puolella. Ja Ursula sanoi, että bändin toinen tuoreempi single Sweet Love olisi paljon vieläkin parempi, mutta koska tämä on mun ohjelma, niin mä soitan mun mielikkibiisejä, ainakin näin aluksi. Niinpä My Nintendo Girl, jonka itse sain käsiini vuoden 2000 puolella, soi tuossa äsken puolihämeenlinnalainen Black Audio Duo. Kuulostaa yksinkertaiselta. Tehdään hyvä levy sillä lailla, että laitetaan hyvä laulaja laulamaan hyvää biisiä. Mutta miksi ei sitten niin tehdä? Melkein 97% tapauksista on, että jompikumpi tai molemmat puuttuu. Mutta kun se onnistuu, niin sitten se kuulostaa paitsi yksinkertaiselta myös jumalattoman hienolta. Tämä eduspuhe ennen kuin Alex Hilton laulaa Brian Wilsonin kappaleen I Wanna Pick You Up, joka on yksi meikäläisen vuoden biisejä, vuoden esityksiä myös. Kaikki on hirveän yksinkertaista ja kuitenkin se toimii niin käsittämättömän kauniilla tavalla. Eli Alex Hilton. This is Kitchen Maid. When I'm cooking in my kitchen, I always keep my radio tuned to Raka Radio. Kiitoksia Kitchen Maidille, ja nyt me siirrymme tähän illan viralliseen osuuteen. Eli käymme läpi teidän listaamianne vuoden biisejä vuodelta 2000. Ja perinteiseen tapaan sieltä tyvästä päin lähdetään liikkeelle. Meillä on täällä muun muassa siellä 50. 69 Eyes, The Chair. 49. oli radiopuhelimien Seuraavassa sodassa. 48. edelleen suomalaisia, Ville Leinosen Poor Baby Noir. 47. oli Super Hit 666 Star Wars Junior.
Ja siitä eteenpäin 46 Rancid Let Me Go, 45 Kumikameli tuomittu juntiksi, 44 Badly Drawn Boy, Everybody's Talking. 43. oli Jayhawksin Queen of the World. Ja 42. sijalla on australialainen Monarchs. Uusi bändi, mutta vanhoja äijiä. Jotenkin tuohon Monarchsin 2001 singleen siihen kiteytyy ainakin meikäläisellä tämä australialaisen rockin uusi tuleminen. Mutta te äänestitte sen biisin, siis biisin nimi on 2001, Monarchs-yhtyeen tekemänä siellä 42 vuoden biisit 2000 äänestyksessä sen takia, että se toimii biisinä, että sen historiallisten tai sosiologisten kontekstien takia. Nyt tulee Monarchs. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Looking young 2001. Now you're gonna get some real fun. Showing up the plane.
sinä australialaisen Monarchs-yhtyeen 2001. Se oli siis biisilistalla 42, kun te listasitte vuoden biisit 2000. Eli mennään listalla eteenpäin. 41 oli viikate alakulotettuja tunnelmia. 40 oli At the Drive-In, One Armed Scissor. 39 Mental Marketin Watching Cartoons. Ja saman orkesterin Mental Marketin Insults oli siellä 38. 37 oli Delgadosin No Danger. 36 oli Wasted, Forbidden Zone, lisää suomalaista soittoa. 35 Belle and Sebastianin I Fought a War. Ja täytyy sanoa, että mielitiettini Ursulan ainovuosi on jättänyt selvästi raon taloutemme brittilevyihin viimeisen vuoden ajalta. Nimittäin huomasin kauhukseni, että sekä Delgadosin että Belle & Sebastianin viimeiset levyt puuttuvat arkistoista. Mutta eteenpäin, 34. lisää suomalaista Manifesto Jukeboxin A Promise ja 33. Lemonatorin You Stole My Heart. 32. on Dwarves Orkesterin Over You. Olisikohan tässä mahdollisesti joku opetus, eli siihen suuntaan, että se ei ole koneet, vaan tapa, jolla koneita käytetään, joka tekee suuresta osasta konemusasta paskaa. Dwarfs teknomaisemissa, Over You, 32. vuoden biisit listalla. 31. oli Timo Rautiainen, Trio Niskalaukaus ja Hiljaista yllättävän alhaalla. 30. Monster Magnetin Heads Explode. 29. oli Radioheadin How to Disappear Completely. 28. Mental Marketin Roll Out the Red Carpet. 27. Lamp Chopin häkellyttävän kaunis Distance from Her to They. Ja 26. oli, ja niin kuin sanon kuka, mikä oli, niin mainitsen, että edes top 50 ei ihan matemaattis-teknisistä syistä voi yhden hengen äänillä päästä. Ja jos pääsee 26, se tarkoittaa ehdottomasti sitä, että muutkin
kuin minä ovat äänestäneet vuoden biiseiksi, 9 vuoden biiseistä, Black-syhtyjen biisiä Call. Se oli siis Blacks ja Call-niminen biisi. Räkäröidean vuoden 2005 listalla 25. on Lemonatorin toinen biisi California. 24. on Lemonatorin kolmas biisi You Are Left, I'm Right. Ja 23. on Lemonatorin neljäs biisi Once I Killed a Boy with a Girl. Ja vaikka tässä yhteydessä Lemonatoria ei soiteta, niin älkää olko huolissanne näin off the record. Voin mainita, että tämä ilta ei Lemonatoritta menee. 22. oli
Tällä listalla Pool, Come With Me, 21. Jayhawksin Smile. Ja päästään kuumaan top 20 ja siellä 20 on Räkä Rodeon ikisuosikkiorkesteri Teenage Fan Club ja heidän kappaleensa I Need Direction. Teenage Fan Clubin tuoreen levyn ehkä ainoa instant hitti I Need Direction, joka loogisesti julkaistiin myös singlenä, ensimmäisenä singlenä tuolta levyltä. Eli 20. vuoden biisit 2000 listalla I Need Direction, Teenage Fan Club. Eteenpäin listalla 19. Queens of the Stone Age, Lost Art of Keeping a Secret. 18. Motorhead, We Are Motorhead. 17. Manamana tie vie. 16. Helicopters, Hopeless Case of a Kid in Denial. 15. on Jayhawks ja Broken Harpoon. Jayhawks hän teki hyvää profiilin kohotusta Suomessa, paitsi julkaisemalla erinomaisen Smile-levynsä myös käymällä tekemässä Tavastialla hyvän keikan. Muistaakseni tämä Broken Harpoon ei ole saanut Räkäroodiossa aikaisemmin. Hyvä osoitus siitä, että Räkäroodion kuuntelijat kyllä osaavat kuunnella muutakin ja tehdä johtopäätöksiä muustakin saamastaan informaatiosta kuin vain Räkäroodiosta. Ei sen puolen Blue Harpoon on niin hieno biisi, että kyllä sen olisi pitänyt soida Räkäroodiossa. Ansaitusti siellä 15, Jayhawksin Broken Harpoon. Ja listalla eteenpäin 14 on International Noise Conspiracyn Smash It Up. Ruotsista siis 13, The Ultra Bimbosin Liar. Ja 12 oli yhden vuoden ehdottoman suuren löydön Weaker Thansin Left and Leavin LP:ltä kotoisin oleva Aside. Measure me in metered lines and one decisive stare. The time it takes to get from here to there. My ribs that show through t-shirts and these shoes I got for free. I'm unconsoled, I'm lonely, I am so much better than I used to be. Terrified of telephones and shopping malls and knives. Drowning in the pools of other lives. Rely a bit too heavily on alcohol and irony. Get clobbered on by courtesy. In love with love and lousy poetry. And I'm leaning on this broken fence between past and circumnavigate this body of wonder and uncertainty. Armed with every precious failure, an amateur cartography. I breathe in deep before I spread those maps out on my bedroom floor. And I'm leaning on this broken fence between past and present tense. And I'm losing all the
John K. Sampson from the Weaker Lands. Hello? And you're listening to Rekka Rodeo. Kyllä on kirjoittu, kun huonosta puhelinyhteydestä johtuen tuo John K. Sampsonin Station ID jäi vähän tuommoiseksi pätkityksi versioksi. Weaker Thans, jossa siis John K. Sampson laulaa ja tekee biisejä. Aside-biisinsä 12 vuoden biisit 2000 listalla. Ja listalla varovasti eteenpäin. 11. Flaming Sideburnsin Do the Bama Lama, mikä on itse asiassa aika merkittävä juttu, koska tuo biisihän on olemassa vain aika vaikeasti saatavalla vinyylisinglellä. Niinpä tulkitsin, että tämä Flaming Sideburnsin Do the Bama Laman sijoitus 11. Rekka Rodeon vuoden biisit listalla on paitsi tuon biisin erinomaisuuden syytä myös suuren yleisön kiitos Flaming Sideburnsille loistavista keikoista. Näin mä sen tulkitsen. 10. Top 10, 10. Sugar Rushin 23, mutta tietyistä syistä ei soiteta tuolla kappaletta, vaan siirrytään eteenpäin. 9. väittäisin tämän Top 10 suurin yllätys, Calexico Orkesteri, heidän singlebiisinsä Ballad of Cable Hogue, joka löytyy toki myös osana Hot Rail LP:tä. Jossakin vaiheessa näiden biisi äänien laskemista, laskemisen alkuvaiheella näytti siltä, että Calexico saattaa jopa voittaa koko skaban, mutta bändi hieman hyytyi, kun päästiin sitten lopumpaan päin. Mutta vuoden yllättäjä kannattaa ilman muuta soittaa myöskin sen takia, että se on hieno biisi hienolta bändiltä. Calexico ja Ballad of Cable Hogue. Myself a little gold mine to bank on. But one day my heart sank when I saw Madam in town. I knew her love would be the death of mine. L'amour passé, l'amour obsolète. Pourquoi perdre sa vie? Chercher l'or d'un cœur, je ne me noierai pas dans ce désert mystique. Je ferme mes comptes et je repars. Do me a favor while I'm hanging here. Take this gold.
vuoden biisit 2000 listalla. Yhdeksäntenä oli Kaleksiko ja heti kahdeksantena Ultra Bimbosin, The Ultra Bimbosin halinalle kappale Fool on se jotenkin niin ihana. Ja muuta kuin listalla eteenpäin, seitsemäntenä Posies-mies John Auerin Perfect Size, kuudentena Mana Manan Murheen laakso, Elämä on murheen laakso, viidentenä Hivesin Hate to Tell You I Said So, neljäntenä Queens of the Stone Agein Feel Good Hit of the Summer, ja kolmantena hieno versio ja hieno laulaja Johnny Cash laulaa The Mercy Seat, vuoden kolmanneksi paras biisi Rack Rodion kuuntelijoiden mielestä. Johnny Cashin jälkeen siirrymme ehkä hieman yllättäen tässä ohjelmassa, tai tämän ohjelman jälkeen välissä, Tampereelle kuuntelemaan suomalaista rapia livenä. Eli mielenkiintoista tuntia, ja sen jälkeen valmentaa Rack Rodion kolmantena tällä listalla, vuoden biisilistalla Johnny Cashin The Mercy Seat. Sitten kuuntelijat äänestämällä koonneet. Top kolmeen on jo päästy. Johnny Cash oli se kolmonen, The Mercy Seat soi ennen rapia. Kakkosena on taas suomalaisväriä. Ja tämä orkesteri, joka kakkoseksi asti on päässyt, on The Sugar Rush. Ja heidän nimenomainen hittibiisinsä vuodelle 2000 oli Come On Baby. Kerrotaanpas vielä tämä vuoden biisi top 10. Kymmenentenä oli Sugar Rush 23-biisillä, yhdeksäntenä Kaleksiko Ballad of Cable Hawke, kahdeksantena The Ultra Bimbos Fool, seitsemäs John Auerin Perfect Size, Mana Manan Murheenlaakso kuudes, viidentenä Hives Hate to Tell You I Said So, neljäntenä Queens of the Stone Age Feel Good Hit After Summer, kolmantena Johnny Cashin The Mercy Seat ja kakkosena äsken soinut Sugar Rushin Come On Baby. Eli kaksi Sugar Rushia, Mana Mana, Ultra Bimbos edustamassa Suomea top tenissä. Hyvältä näyttää. Ja se ykkösbiisi ei oikeastaan ole mikään suuri yllätys, mutta soitetaan se nyt toki kuitenkin. Eli vuoden biisi 2000 Rack Rodion kuuntelijoiden mielestä. Se tulee Ruotsista, sen tekijä on Hellacopters ja se on Toys and Flavors.
Kidsin myötä siirryimme vuoden LP:t 2000-osastoon, mutta käydäänpä se nyt ensin tuota 50-sestä top 50 tyvestä verbaalisesti läpi. Eli 50. oli Office Buildingin To See Only Shadows. 49. Calexicon Hot Rail. 42. Aavikon Multi Music. 47. Weaker Dancein Left and Leaving. 46. Kotiteollisuus Tomusta ja Tuhkasta. 45. Leatherface Horse Box. Ja 44. oli Get Up Kidsin Something to Write Home About, josta tuo äsken sanonut biisi Action and Action oli kotoisin. Ja eteenpäin. 43. Walkaboutsin cover-levy At Rain Leaves at 8. 69 Eyesin Blessed Be. Tehosekottimen Rock'n'Roll Monster Show seuraavina. 40. Viikatteen Noutajan valssi. Pykälä eteenpäin. Festerimenin Full Treatment, eli hurjasti kotimaisia levyjä. 38. oli Eelsin Daisies of the Galaxy. Ja 37. levy, josta minulla ei ole minkäännäköistä aavistusta, mikä se on. Steve Ward, Opening Night. Mutta sen verran hyvän maun herrat sitä äänestivät, että levy lähti saman tien kuulematta tietämättä mitään hankintaan. 36. oli Demonics Orchestrin Demons on Wheels. Ja mainittakoon tässäkin yhteydessä, että yhden eikä kahdenkaan ihmisen äänillä top 50 mitenkään voi päästä. Saatika siellä 36, mikä tarkoittaa siis sitä, että muutkin kuin Juho ovat äänestäneet Demonicsia. Demons on Wheels vuoden levyt listalla 36, ja tässä biisissä on hurja intro. Metal damage, brain damage, how you listen, Bronze? I am the Night Rider. I'm a fuel-injected suicide machine. Out of the night, I am the
Demons ja Demons on Demonix ja Demons on Wheels LP:nsä siis vuoden levyt listalla 36. 35 oli The Missile Gun Elephant Gear Blues levyllään, joka varsinkin tupla kymppituumasena on jo sen näköinen pakettina, että ansaitsee kaikki saamansa äänet. 34 oli Eastern Darkin kokoelma Where Are All the Single Girls. 33 Poolin tavallaan kahdesta mini-CD:stä muodostunut Once Again Street, ja 32 on Morphinin The Night. 31 Jay Maskis and the Fog, More Light, kokonaan meikäläistä kuulematta vielä, ja 30 PJ Harvin Stories from the City ja niin edelleen ja niin edelleen. 29 on Cluciferin Tender is the Night. 28. Badly Drawn Boyn Hour of Bewildered Beast. Ja 27. taas suomalaista värkiä on Ben's Diapersin Celebrate the Cliché, Michael Carpenterin Los Angelesissa tuottama levy. Tuon levyn sisällöstä biisipuolella eniten ääniä sai Blinded by the Sun, mutta jääräpäisesti soitan tuon oman suosikkibiisini, joka on itse asiassa bändin ja tuon levyn kokonaislinjasta poikkeava, mutta melodramaattisuudessaan lähes täydellinen, The Loved and the Lost. Disclosure of untamed youth. We're getting nowhere in this confusion. We're about to make things happen tonight. We've gotta find ourselves a conclusion. We gotta make things just alright.
vuoden levyt listalla. Komiasti 27. Suomalais-englantilais-amerikkalais-australialaisin yhteisvoimin äänitetty ja tehty Celebrate the Cliché, jolta soi siis The Loved and the Lost. Eteenpäin listalla. 26. Primal Screamin Exterminator. Hyi. 25. Dwarfsin Come Clean. 24. Super Suckersin Evil Powers of Rock and Roll, jonka kohdalla sanon taas kerran sen, että mä en mitenkään vaikuta siihen, miten te haluatte äänestää. Jos haluatte äänestää 99 vuoden levyjä sen kun, jos haluatte äänestää mini-CD:tä tai jotain muita, ei välttämättä koko pitkiä sen kun. No okei, sen verran myönnän, että erään suomalaisorkesterin singlen äänestäminen vuoden LP:ksi oli jo vähän liioteltua. Se on poistettu, mutta kaikki muut on ynnätty. Ja 23. tällä ynnätyllä listalla on Lamb Chopin Nixon. Ja 22. yksi meikäläisen suuria suosikkia männeltä vuodelta, International Noise Conspiracyn Survival Sickness, ruotsalaislevy, ruotsalaisbändi. Vähän muistuttaa edellisen vuoden make-upia sekä musiikillisesti että muutenkin. Tosin International Noise Conspiracy on poliittisempi kuin make-up. Mutta paskat siitä, hyviä biisejä. Yksi niistä on tämä Do I Have to Spell It Out? We can do. Yeah, I wanted you to be by my side. Everyone in here all of the time. Do I have to spell it out? Do I have to spell it out? Do I have to spell it out?
vuoden levyt 2000 listalla sijalla 22 International Noise Conspiracy, Survival Sickness. 21. oli Ville Leinonen et Valumo, heidän debyyttilevynsä. 20. Delgadosin Great Eastern. 19. Motorheadin We Are Motorhead. 18. oli At the Drive-In Relationship of Command. 17. levy, jota ei ole aikaisemmin räkäreudessa soitettu, mutta nyt soitetaan. Nimittäin Monster Magnetin God Says No on tämä 17 yltänyt äänilevy. Trespasses sensed.
Räkäroodion vuoden levyt 2000 listalla. 17 oli Monster Magnetin God Says No. 16 oli radiopuhelimien Ouluan kaupungin nimi. Ja 15 Poseesin Boksi, At Least At Last, jolta löytyy muun muassa tuo äsken soinut legendaarinen bonusbiisi, moninkertainen kansanäänivoittaja Terrorized. Poseesin siis sen teki. Ja ylöspäin listalla 14 Radioheadin Kid A, 13 Johnny Cashin Solitary Man, 12 Teenage Fanclubin Howdy, 11 vasta 11 on Timo Rautiaisen ja Trio Niskalaukauksen Itku pitkästä ilosta. 10. suomalaista hardcore-punkkia tai hardcoresta punkin päin menevä Wasted. Ja Wastedin Suppress and Restrain. Ja tässä oikeastaan kaksi viimeistä, 10.11, ovat tällaisia äänestysääripäitä. Wasted sai äänensä huomattavan harvoilta ihmisiltä, mutta tuo levy oli sitten yleensä näiden äänestäjien listan ykkösenä tai ainakin hyvin korkealla. Sen sijaan taas Timo Rautiaisen levy oli erittäin monilla ihmisillä, mutta harvoilla ihan kärjessä. Niinpä Wasted, Suppress and Restrain on listalla 10. Rautiainen vasta 11. Ja Wastediltä soimaan tuolla biisipuolellakin hyvin pärjännyt Forbidden Zone. Vuoden levyt Top Teniin pääsi Wastedin Suppress and Restrain. 9. samalla listalla Mental Marketin Spooky. Ja 8. on lisää suomalaista englanninkielistä punkkia Manifesto Jukeboxin Desire. Ja sieltä soimaan Paralyzed. Yeah!
vuoden levyt listalla. Kahdeksantena Manifesto Jukebox Desire, soitettava jo senkin takia, että bändihän on käytännössä katsoen hämeenlinnalainen. Seitsemäntenä samaisella listalla Queens of the Stone Age R on heidän levynsä. Kuudentena Jayhawksin Smile. Viidentenä The Ultra Bimbosin Four Fans Can't Be Wrong. Ja mainittakoon, että enemmän kuin 4 ihmistä äänesti tuota Ultra Bimbosin levyä. Eli levyn nimi on selvästi erheellinen. Neljäntenä Hives Ruotsista, Veni Vidi Vissus. Ja kolmantena taas suomalaista väriä. Ja tällä kertaa Lemonatorin The Walls. Ainoa oikea tapa paisutella, jos paisutellaan, paisutellaan sitten koko rahalla. Lemonatorin You Stole My Heart, joka löytyy siis The Walls-levyltään, joka äänestettiin Räkä Rodeon levyt 2000 äänestyksessä kolmanneksi suosituimmaksi. Kakkosena, oho, taas suomalaista. Top Tenissä peräti 6 suomalaista levyä. Se on hieno suoritus. Ihan näin urheilullisesti, taiteellisesti myös. Ja se kakkoslevy, ei mikään yllätys, oli Mana Manan Murheen Laakso. Murheen Laaksolta soitamme tavallaan sen nimibiisin Elämä on Murheen Laakso. We'll be right back.
vuoden levyt listalla. Kakkosena suomalaisista korkeampana Mana Mana ja Murheen Laakso. Käydäänpäs vielä läpi tuo top 10. Wasted oli 10. Suppress and Restrain. 9. Mental Marketing Spooky. 8. Manifesto Jukeboxin Desire. 7. Queens of the Stone Agein R. 6. Jayhawksin Smile. 5. The Ultra Bimbosin Four Fans Can't Be Wrong. 4. Hives, Veni, Vidi, Visios. Ja 3. Lemonatorin The Walls. 2. Manamanan Murheen Laakso. Paljon suomalaisia, mutta vain yksi suomenkielinen top tenissä siis. Ja mitäs kelloa? Kello on jo noin paljon. Näyttää siltä, että jää tuosta ohjelman lopusta pari henkilökohtaista suosikkia soittamatta. Awesome Machine ja Yes Mania ajattelin tuohon vielä töräyttää, mutta joko tässä ohjelmassa on puhuttu pirusti tai otettu pitkiä biisejä, koska huomattavan vähän on nauha vetänyt. Ja nauhalla kun ollaan, ei kansanääniä. Sama juttu ensi viikolla semmoinen normaali räkäroodio ilman sen kummempaa teemaa aika paljon viime viikkoiselta pohjalta. Sitten alkaa tulemaan niitä teemanauhoja järjestyksessä Ossi Hassu ja Nimi. Siis Ossi Hassu ja Nimi on se järjestys, missä nuo nauhat tulevat. Eikä tässä oikeastaan mitään muuta ole enää jäljellä kuin julistaa reilusti vuoden 2000 LP:n voittaneen levyn ja orkesterin nimi ja soittaa sieltä yksi raita. Ja se voittajalevy ei mitenkään yllättäen on Helicoptersin High Visibility. Täytyy myöntää, että kuuluin itse siihen sittenkin ilmeisesti pieneen vähemmistöön, joka oli vähän huolissaan Helicoptersin suunnasta, eikä välttämättä syttynyt High Visibilitylle niin paljon kuin aikaisemmille levyille, mutta kyllä kansa tietää. Helicopters High Visibility siis selkeästi voitti tämän vuosiäänestyksen.